Moi, mä istun täällä mun pussissa. Multakin kysytään, onks mä hullu. Ja ihmiset referoi mun kärpäsienen syöntitarinaan. Ja mä ajattelin nyt kertoa tämän minun kärpäsienen kokemuksen teille. Olin Kontulassa. Kävin keräämässä kärpäsieniä metsästä. Ja mulla oli mielessä niin hieno trippi, minkä minä haluaisin kokea. Mä halusin jutella kärpäsienen hengen kanssa. Mä halusin, että hän kertoisi minulle vastauksia elämästä. Ja että mä pystyisin nähdä näiden dimensioiden läpi kärpäsienen avulla. Se oli minun intentio. Mutta mä tein sen litkun vähän väärin. En suosittele tehdä tällä tavalla. Minä keilin kärpäsienen ja join sen litkun. Join sen litkun ja se maistui aivan järkyttävän pahalta. Se maistui märältä koiralta. Ja sitten maistui niin pahalta, että minun piti syödä jäätelöä siihen päälle. Ja puolen tunnin päästä mulle tuli aivan järkyttävän paha olo. Joten mä olen shaman ja mä tiedän, miten pahan olon kanssa toimitaan. Silloin pitää mennä ulos. Silloin pitää mennä ulos oksentamaan ja makaamaan äitimaahan. Minä menin äitimaahan makaamaan ja oksentamaan. Makasin siellä ja mietin, että mitä helvettiä sä olet tehnyt. Sä olet juonut kärpäsiä. Viini ja ruusut tossa oikeasti. Mitä? Mitä? Anyways, mä väärsyttää, että nää on näin alkaa. No, big tip problem. Anyway, mä oksensin sinne. Ja makasin siinä. Tällä tavalla. Universumi auttaa. Mä olin syönyt kärpäsiä. Mitä sitten? Paha olo. No oksensin ja lähdin takaisin sisälle.